Tänään mä haluan tulla puhumaan vähän aisteista ja niiden herkistämisestä ja ehkä vähän myös läsnäolovoimasta. Mä jotenkin itse koen, että koska se hiljaisuus ruokkii ja se niin kuin tyhjä tila ruokkii sitä luovuutta, se ruokkii myös niiden omien niin kuin aistien herkistymistä. Ja tää on ihan siis vaan omakohtainen kokemus, kun oon täällä luonnon keskellä pimeydessä, hiljaisuudessa elellyt nyt pari vuotta itsekseni, niin huomaan itsessä sen, miten ne omat aistit on kehittynyt ja herkistynyt. Mä oon antanut siihen mahdollisuuden. Ja mä elän hyvin semmoista yksinkertaista, vähän askeettista elämää. Ja se tuo jotenkin siihen elämään sitä merkityksellisyyttä. Kun on tietyllä lailla niiden elämän perusasioiden äärellä ja luonnon armoilla. Että jotenkin noi talvet on ollut mulle täällä semmonen, että luonto sanelee, milloin täältä liikutaan. Et sit jos lunta tulee hirveästi ja kun eihän täällä aurata ihan samalla lailla mitä vaikka jossakin keskustassa tai paikoissa, jossa on enempi ihmisiä, niin se ei ole itsestäänselvyys, että se tie on aamulla auki. Ja lunta voi olla paljonkin, ja sitä ei aina tiedä pääseekö pihasta pois. Mutta niihin aisteihin. Mulla on ollut aina tosi herkkä kuuloaisti. Ja se on herkistynyt entisestään täällä hiljaisuudessa. Mikä ei itse haittaa tai häirihe yhtään. Sitten ehkä makuaisti on myös herkistynyt, koska mä en syö mitään prosessoitua ruokaa tai prosessoituja tuotteita. Mä en syö mitään turhaa. Mä syön aitoa ruokaa, puhtaista raaka-aineista tehtyä. En sano, että aina, mutta itse pyrin ostamaan ja valmistamaan vaan semmoista ruokaa, mistä tiedän, että mistä se on tullut ja mitä se sisältää ja että se olisi lähellä tuotettua. Niin makuaisti on myös sitten herkistynyt ihan eri tasolla ja ne ruuat maistuu voimakkaammin, kun sä et syö sitä aromivahventeilla ja väriaineilla ja lisäaineilla höystettyä ruokaa, mikä turruttaa sitä semmoista aitoa tapaa ehkä maistaa tai sitä makuaistia vähän turruttaa. Ja sitten musta on tullut semmonen hämärässä eleskelijä, niin mulla on tosi hyvä hämäränäkö. Ja mä sillä lailla elelen luonnon rytmissä vuoden aikojen mukaan. Ja että sen valoisan ajan tähän vuoden aikaan pyrin hyödyntämään mahdollisimman tehokkaasti. Ja myöskin sen pimeän ajan. Et sitten kun alkaa ilta hämärtyä, niin en mä sytytä asuntoa täyteen kirkkaita keinovaloja päinvastoin. Se vaan välttämätön, mitä minä tarvitsen. Ja kynttilöitä poltan tosi paljon. Mitäs tästä vielä puuttuu? Tuntoaisti. Mä luulin, että mulla ei ole hyvä kehoyhteys itteeni tai omaan kehooni, mutta mulla on kroppa tosi herkkä nykyään ilmaisemaan, jos mä teen tai syön tai
tai muuta niin kuin sille sopimatonta, niin se ilmoittaa saman tien. Jos ei saman tien, niin se tulee sitten jonkunlaisena oireena kehoon vähän myöhemmin. Ja sitten siitä läsnäolon voimasta. Niin se, että kun et niinku koe tarvetta paeta sitä hetkeä, missä oot, mihinkään. Sulla ei tuu semmoista oloa, että sun pitää niinku täyttää se hetki, se tyhjiö välttämättä millään, vaan sä pystyt niinku elämään ja hengittämään sen läpi. Ja sä voit niinku sillä lailla elää, että sun ei tarvitse tavallaan aina napata sitä puhelinta käteen. Tässä nykyajassa, kun tää ärsyketulva on aivan uskomaton. Ja sitten kun meidän ihmisen niin kun kehitys biologisesti ei ole ihan samalla tasolla, mitä tämä teknologia kehittyy, niin se voi olla tosi kuormittavaa sitten keholle ja mielelle. Minkä takia puhun sen puolesta, että rajoittaa niitä ulkoisia ärsykkeitä ja lähtee vaikka ennemmin sinne ulos ja luontoon, kun tuijottaa niitä ruutuja sisällä. Koska mä koen, että se sairastuttaa meidät. Liian kanssa se sairastuttaa meidät. Myöskin se, että me istutaan sisätiloissa liian niin kuin lämpöisessä keinovalojen niin kuin keskellä ja vielä tuijotetaan sitten niitä ruutuja, niin se ei välttämättä ole kovin hyvä yhdistelmä sitten. Mutta ehkä mitä niin kun itse tässä nyt haen, niin sitä tasapainoa, että miten mä voin elää tässä jatkuvasti kehittyvässä teknologian maailmassa tällä lailla vähän niin kuin askeettisemmin. Millä lailla mä saan niin kuin tasapainoon ja yhdistettyä nämä kaksi elämäntapaa tai elämäntyyliä, miksi sitä nyt sitten sanotaankin. Että en olisi täysin irti tästä nykyajasta ja tämän tuomista helpotuksista, mukavuuksista. Kaikella on hyvät että huonot puolensa, mutta kuitenkin niin kuin eläisin omaa elämääni, arvojeni niin kuin mukaisesti ja semmoista elämää, mistä minä nautin, mistä minä koen, että tämä tukee minun hyvinvointia ja tämä on niin kuin minun tapa olla ja elää. Mutta pitkät höpinät nyt korttien pariin. Elikkä sieltähän tuli tämä Hyytämöinen. Tässä on semmonen hieman negatiivissävytteinen mitä tuo kertoo, mutta poimin sieltä vaan ne, mitkä tällä hetkellä koen, että resonoi. Mutta onhan tämä ihana kortti. Jotenkin tämmönen niinku talven tuoja ja navakkaa pohjoistuulta. Ja just mitä mä puhuin niistä niin kuin täälläkin luonnon rytmien mukaan elämisestä ja niiden niin kuin luonnonvoimien kunnioittamisesta ja siitä, että se luonto kuitenkin loppuviimein sanelee niin kuin sen meidän rytmin ja niin kuin tavan elää, että kunnioittaa niitä luonnonvoimia ja ymmärtää se, että me ei voida niitä hallita eikä meidän pidäkään todellakaan hallita. No luetaanpas täältä nyt sillä lailla, että mitä niin kuin haasteita tämä voi mahdollisesti tuoda. Turha taistelu, tappio, uhkarohkeus, ylpeys, uhoaminen, kostoenergian haaskaaminen, suunnan muutos, vastustus, väärinkäsitykset, perääntyminen, aselepo. Tuossa on just silleen niin kuin sieltä, että sä aloitat tavallaan jonkun tai jotain ja sit sä niin kuin haaskaat energiaa johonkin väärään asiaan
liian paljon. Ja sä käyt tavallaan ton kaiken sitten läpi, turhasta taistelusta aselepoon. Niin ehkä tässä silleen just, että varmaan mitä aiemminkin puhunut, niin nähdä tässä niinku vuoden ajassa tosiaan ne mahdollisuudet niiden uhkien niinku sijasta. Että lopettaa silleen se turha taistelu. Joo. Ja. Ja sekin just, että jos se sun kulkuväline ei ole kunnossa. Eli tässä voisi ajatella silleen, että joko sinä itse, se sinun kehosi, tai sitten vaikka se, niin kun, millä sä liikut fyysisesti paikasta toiseen. Onko se sitten polkupyörä, auto vai mikä se on. Niin myöskin se ymmärtää, että myös niin kun, tämä aika haastaa kehoa, mieltä, myöskin näitä meidän kulkuvälineitä, auto, bussit, mitä nyt onkaan. Et ei taistele sitä vastaan, se turha taistelu niin pois, vaan enemmänkin hyväksyy sen, että no se asia on nyt näin, että kaikki ei toimi ihan samalla tavalla kuin vaikka kesällä tai miten ne toimi niin kuin syksyllä. Et en nyt voi niin kuin korostaa liiaksi sitä niiden luonnonvoimien merkitystä. Et se on kuitenkin niin kuin sanoin, että se sanelee meille aika pitkälti sen, mitä me voidaan tehdä ja milloin. Ja mihin aikaan, kun pimeneekin tosi niin kuin aikaisin. Hyödyntää sen niin kuin mahdollisimman tehokkaasti se päivänvalo ja laskeutua sitten niin kuin lempeästi siihen iltaan ja niin kuin pimeään aikaan. Ja tämän mä haluan vielä lukea täältä, koska tämä jotenkin kyllä sopii tähän turhataisteluasiaan. Täällä lukee, että ihmissuhteissa voi ilmetä valtataisteluja. Kohdatessasi jatkuvia vastoinkäymisiä voi olla paikallaan miettiä, oletko menossa oikeaan suuntaan. Maailmankaikkeuden voimat yrittävät toisinaan viestittää väärästä suunnasta jatkuvien vastoinkäymisten muodossa. Ikään kuin kulkisit vastatuuleen ja kaikki olisi erityisen hankalaa ja raskasta. Suunnanmuutoksella tuuli muuttuu myötätuuleksi ja kulku helpottuu vastusten hävitessä tieltäsi. Ja tässä ehkä myös ajattelen, että tarkastella niitä oman elämän toistuvia kaavoja. Toistatko sä niitä samoja niin kuin kaavoja, mitä sulla on aiemmin elämässä ollut, mitkä ei ole kantanut kauas, mitkä ei ole vienyt sua niin kuin kohti niitä sun omia unelmia ja haaveita. Sen ymmärtäminen tosiaan, että silleen kaikki myöskään sit ei ole meidän käsissä. Että luottaa siihen johdatukseen. Mutta ymmärtää kuitenkin se vastuu itsestä ja oman elämän luomisesta ja rakentamisesta. Ja sitten tää sanoo, että keskity omaan sisimpääsi ja tunne oma voimasi tilanteessa kuin tilanteessa. Nyt ei ole hyvä hetki alkaa taistelemaan, vaan hedelmällisempää jättää ristiriitainen tilanne taakse ja hakeutua ympäristöön, joka tukee tarpeitasi. Ota aikalisä ja tee aselepo sinua vastustavien voimien kanssa, äläkä haaskaa energiaasi turhaan valtataisteluun. Niin. Et ehkä just silleen semmonen pieneen välitilaan laskeutuminen ja ehkä just se uudelleen niin kun katsotaan sitä suuntaa, että se suunnan muutos voi olla niin kun tarpeellinen. Ja just, että tukeeko se ympäristö, ne ihmiset, asiat, sitä kaikkea.
mikä on niin kuin sulle hyväksi. Ja vie sua elämässä eteenpäin. Jotenkin tuntuu, että hyvin samankaltaista näissä kaikissa tulkinnoissa, mutta niin. Ajattele asiaa kuitenkin siltä kantilta, että sinua vastustava voima pyrkii ohjaamaan sinua uuteen hedelmällisempään suuntaan elämässäsi. Vastoinkäymiset voivat tuntua ikäviltä, mutta niidenkin taustalla voi olla myönteisiä seurauksia sinun kannaltasi. Niin. Että ne vastoinkäymiset, vaan tätä jo tuli aikaisemminkin, voi ottaa niin kuin opettavaisena. Niin voi suhtautua sillä lailla, että nämä ei ole tänne niin kuin tullut minua kiusaamaan, vaan ohjaamaan minua takaisin sille omalle polulle. Ja täällä lukee vielä niin kuin miekkojen 4 perinteisessä tarotissa tämä kortti. Toipuminen, tarve vetäytyä syrjään elämän vastoinkäymisistä, tilaisuus levätä ja järjestää ajatuksensa. Seesteinen välivaihe, jonka aikana voit suunnitella strategioita. Sairaalakäyntejä, mutta ei välttämättä omia. Nyt kun ollaan joulua kohti menossa, niin se niin kuin oman heimon ja perheen tärkeys ja se, että ollaan läsnä siellä, missä ollaan. Ja tukena niille lähimmäisille ja tärkeimmille ihmisille. Kaikille se joulu ei ole mikään iloinen perhejuhla, vaan on ihmisiä, jotka tulee sen viettämään yksin tai ikävimmissä merkeissä. Niin muistaa myös se, että kaikille se ei ole sitä ihanaa perhejuhlaa. Joo, eiköhän se nyt piisaa tälle päivää. Ehkä mä otan tuolta vielä yhden kortin. Sieltähän pomppasi heti enkelit pakasta. Terveys. Mieti, miten huolehdit itsestäsi. Luen suoraan täältä vihkosesta. Itsestä huolehtiminen on tärkeää ja juuri nyt terveyden enkeli pitää sinusta huolta. Ehkä joku läheisesi tarvitsee apua, joten pidä rakkaistasi huolta. Sillä enkelin energian kanavoiminen ja sen jakaminen hyödyntää myös muita. Pysähdy arvioimaan elämäntapaasi. Toimitko oikein? Harrastatko liikuntaa? Syötkö terveellisesti? Muista, että fyysinen terveys on vain yksi osatekijä ja että henkinen, emotionaalinen ja hengellinen terveys ovat riippuvaisia toisistaan. Hyvin tuki tätä kaikkea, mistä mä puhuin. Ja sitten just se, miten se oma niin kun, terveys ja hyvinvointi vaikuttaa myös niihin sun ympärillä oleviin ihmisiin. Kun sä voit hyvin, niin ihmiset sun ympärillä voi hyvin. Kun ihmiset sun ympärillä voi hyvin, sä voit hyvin. Joo, semmonen.